pk-yritykset sitten on yllättää nousukin tuossa? Kyllä se vähän mun mielestä on sitä, että et tietyllä tavalla, että suuret tekee niin kun olin Nokiassa siellä, oli ainakin siinä vaiheessa oli ihan resurssit ja tehtiin se, että minkä tasosta, niin sekin voisi kyllä vähän vaihdella. Ei se tietenkään se koko sano sitten, että kuinka hyvää tehdään ja miten. Mutta kyllä yleensä pk-yritykset elää hyvin pitkälle niin kuin kädestä suun periaatteella. Et sen takia, kun mä käyn esimerkiksi siitä puhun pk-yritykselle, niin viesti on hyvin erilainen sitten, kun menee suurille, joista mä puhun enemmän niin kuin skenaarioista, mutta niin pk-yrityksille mä yritän nostaa, että ymmärtäkää tämän päivän niin kuin, mikä trendit ja trendit kertoo tästä päivästä. Että, ja sit se epävarmuus aina. Ehkä niin kuin sen sanon niin kuin pk-yrityksistä, että jotenkin mun näkemyksen mukaan se, että kun ajat vaihtelee, niin pk-yrityksissä kuitenkin on sit sitä enemmän ketteryyttä, milloin pystytään niinku reagoimaan. Et se, että onko siellä, niinku, miten tämä menee, että yksi mies ja mäyräkoira, mulla on myös yritys, jossa on yksi nainen ja villakoira, niin kyllähän niinku tämmöinen yritys niinku reagoi paljon nopeammin kuin semmoinen yritys, jossa on 20 000 ihmistä, että lähdetään niinku vääntämään. Että... Mutta noissa pienemmissä yrityksissä on hirveän paljon henkilöistä kiinni huomaa, että jos tämä yrittäjä siellä, siis niitä on kyllä, jotka on hyvin innostuneita tästä ja lähtee siihen mukaan. Se on hyvin paljon henkilökysymys. Joskus myös täytyy sanoa liian kiinnostuneita. Kyllä mä oon joutunut muutaman kerran vähän toppuuttelemaan. Siellä on, niin kuin, eletään lievästi sanottuna, niin kuin pää pilvissä ja jalat ei ole lähelläkään maata. Että voit siellä tulevaisuudessa. Mutta kyllä mä sanoisin niin kuin keskimäärin, niin ei suomalaisyritykset hirveän hyviä tässä ainakaan vielä ole. Että kyllä mä näkisin, että tässä niin kuin on paljon enemmän, olisi niin kuin mahdollisuutta, ja varmaan kannattaisi useamman yrityksen miettiä tulevaisuutta. Et mun mielestä on pahinta, mitä ne voi sanoa, että ei meillä ole aikaa miettiä tulevaisuutta. Niin mun mielestä se on aika niin kuin hullu kommentti, koska vähän niin kuin pitäisi olla aikaa kuitenkin, ainakin jossain määrin. Niin, että kyllä niin kuin vaikka pk-yrityksestä puhutaan, niin kyllä siellä se on johdon tehtävä. Jossain määrin miettiä, mitä tulee. Niin kuin... Pitäisi tuo kahvit kuitenkin nyt lähteä. Niin. Voidaan jatkaa keskustelua, mutta sanoitko sä Markku sen jälkeen? Sen no joo, mä sanon sen jälkeen. Siis mun täytyy sanoa, että mä en tiedä. Siis näet niin kuin laskelmia vai? Etla tekee ainakin jonkun verran. Niin on ihan tällaisia. Ja sitten valtioiden tutkimuslaitos tekee myöskin. Näiden erilaisia laitoksia. Kolmas eri sivua kirjoitetaan. Niille pohjalta sitten eduskunta ja valtioiden tutkimuslaitos. Tuohon vielä edellisen keskusteluun, että missä suomalaiset yritykset on tässä. Niin me tuossa joitakin vuosia sitten teetettiin tutkimus, teetettiin hybridityötä. Siinä me kysyttiin kyllä tavallaan sitä ennakoimista, että kiinnostaako tämä? Ja sekä pienet yritykset sanotaan, että kiinnostaa, haluttaisi olla mukana. Sitten kun ruvettiin kysymään, että onko teillä resursseja, niin kyllä oli hyvillä resursseja on hyvin, hyvin vähän. Hyvin harvalla. Jos mennään pieniin yrityksiin, niin sanotaan, että ei niillä ole omia resursseja, eikä meillä ole millään mahdollisuutta seurata, mutta me haluttaisi olla mukana. Että pidetään tärkeänä, mutta ei ole resursseja. Sitten kun katsotaan sitä isojen yritysten joukkoa, no ei sielläkään, läheskään kaikilla, vaikka isojen yrityksiä ole erityisiä osoitettuja resursseja täällä. Vaan se on jollakin osastolla joku sitten tekee sivutoimisena ja useimmiten jonkin tyyppistä kilpailijaa seurataan. Ollaan jossain isossa tarjouskilpailussa, niin täytyy tietää, mitähän ne kilpailijat nyt voisivat tarjota. Jota varten täytyy seurata niitä signaaleja, mitä sieltä markkina tulee, kun ei ihan tiedä, mitä se kilpailija on tekemässä. Et kyllä se on suurimmalla osalla yrityksessä ollaan aika alkuvaiheessa. Nokiahan on tehnyt tätä oikeasti pitkään, ja tässä voisi sanoa, että kuinkahan paljon huonommassa jamassa se Nokia olisi, jos ei tätä olisi tehnyt. Että ei tämä ainakaan sitä huonommaksi ole varmaankaan tehnyt, vaan kyllä se on yleensäkin, että se on tässä mallissa. Eikä Nokia mikään kriisiyhtiötä lähettävä. Me on vaan totuttu siihen, että se lentää ja kasvaa niin kovaa. Niin sieltä on tullut niitä villejä kortteja sitten niin, että ei se ole auttanut mitään, vaikka olisi kuinka skenaarioita tehty. Niin on, koska maailma ei ole lineaarinen.
ja tälläkin me nostetaan esille semmoisia juttuja, että jotain tämmöinen voisi tapahtua, ottakaa huomioon, tämmöinen voisi tapahtua, ottakaa tämäkin huomioon. Ettei tuurittauta siihen historiakiertoon, jota sieltä, no näinhän tämä jatkuu, kun se on viimeiset 5 vuotta kieltä. Tuossa puhuttiin tuosta talouslamasta vähän, niin siihenkin liittyy mahdollisuuksia. Että se, että jos on talouden alamäki, niin se kun rupeaa tutkimaan tarkemmin siihen, niin myöskin, että no, mitäs mahdollista, mitäs muuta liiketoimintaa voisi tässä kehittää. Mutta sekin vaatii sitä varautumista, että sitten kun se hetki tulee, niin sitten kun on rakennettu se, että tuolta. Mutta aika hyvin kuitenkin vähillä resursseilla ajalla siis. Sitähän teette kaiken näköisiä hyviä selvityksiä, monet muut tahot tekijät, niistä on tiivistelyttä. Ja sitten lukee vaikka ekonomistia tai muita lehtiä, niin ylipäätään aikansa seuraamalla, niin aika hyvin saa käsityksen, miten maailma makaa, ja sitten vähän funtsii, mitä se omalle alalle voi tehdä. Miten siis tämä ei ole mitään rakettitiedettä? Sehän se tässä niin kuin homma onkin, mutta se vaatii ehkä tiettyä aikaa ja sitä niin kuin mielen avoimuutta seurata asioita ja miettiä, mitä ne yhdessä tarkoittaa. Että ei tämä ole mitään sellaista, niin kuin mä aina sanon, ei ennakointi ei missään nimessä ole rakettitiedettä. Sitä voi tehdä kuka tahansa, vaikka ihan henkilökohtaisestikin, vaan johonkin listaamalla asioita, mitkä havaitsee. Joo, mutta meinaa vain, että kun on niin paljon tietoa nykyisin suhteellisesti saatavissa, niin sitä on helpompi seurata, paljon helpompi kuin vaikka 20. On. Toisaalta se on myös haaste, kun sitä on niin paljon, että mistä sä tiedät, että mitä sun pitää seurata, että sitä hirveän helposti joutuu niin kuin tämmöiselle harhapolulle sitten siellä. No, että sanotaan nyt vaikka selvitysskenaario, niin jos on sillä alalla, niin kyllä. Niin, no aina vähintään se kyllä. Siellä on siis. Niin. Onko muilla Pohjoismailla tämmöistä hienoa samanlaista viritelmää kuin teillä? Ei. Tai pullomailla yleensä? Ei, itse asiassa. Voin sanoa, että en ole törmännyt. Ja paljon on herättänyt huomiota tämä meidän toimintatapa ihan maailmanlaajuisesti. Että on sitä ollut oikeastaan missä tahansa, niin tätä pidetään aika erikoisena tapana tehdä tätä. Tämähän on hyvin tämmöinen käytännönläheinen tapa. Mutta silti se, että me saadaan näin suuri joukko tähän mukaan ja tehdään sitä näin, niin on herättänyt huomiota. Nyt just ihan sellaisessa kuulin, että sekin, siis tämä Trade Promotion Organization, on hankkinut Trendpickin ja lähtee tekemään sen työtä, mutta heillä on tietenkin niin pienemmissä. Mutta hehän nimenomaan kävi täällä. Tämä heidän niin kuin johtaja oli meidän. Täällä toimitiloissa istui pari viikkoa, kun se oli, ja eri näisten ihmisten kanssa, ja tavallaan hän hirveästi innostui tästä, ja he pyrkivät tekemään jossain määrin. Sitten vielä jatkokysymyksiä, kun tuot tehnyt työtä, niin ne tuotokset on sitten kuitenkin kai suomalaisten tai suomalaisiksi katsottavien yritysten ostettavissa, ettei nyt sitten kilpailuetu muualle. Siis esimerkiksi nämä ilmiöt, joista mä puhuin, ne on aivan maksutta kenen tahansa niin kuin katsottavissa netissä. Että se, mitä me tehdään yrityskohtaisesti yritykselle, niin sehän on yrityksen omaisuutta, jolloin he saa päättää siitä, mitä sille materiaalille sen jälkeen tehdään. Meillähän on kriteerit, ketkä meidän siis asiakkaat niin, voi olla, siis, ja siinä tulee just tämä, että täytyy palvella sitten Suomea. Joo, mehän ei palvella ulkomaalaisia yrityksiä. Että ne ei voi tulla niin kuin meiltä ostamaan tätä, vaan tämä on, toimitaan suomalaisyritysten. Sä ajatteletko myöskin niin kuin kuva Suomesta näitä signaalien kautta? Siis me ollaan aika sokeita itse tässä, kun ollaan, ja joka kerta tulee wow, kun Newsbeat joku lehti ilmoittaa, että Suomen maailman paras maa. Joo. Kuka ei usko täällä, mutta onko se niin kuin kuva Suomesta, niin kuin mitä teidän kanavien kautta tulee? Onko se vähän erilainen kuin se, mikä syntyi Suomessa? Ei sitä tarvitaan musta tule mitään Suomen kuvaa. Ei ole kysyttykään mitään sen tyyppistä. Osa näistä on spontaaneja asioita, mitä ihmiset sinne systeemiin laittaa. Sitten voidaan tehdä joku kysely, että haetaan jotakin tiettyä asiaa tai toimialaa tai maantieteellistä aluetta ja ohjataan kysymyksellä ihmisiä niin havainnoimaan tietynlaisia asioita. Ei me tämmöistä Suomi-kuvaa ole.
koska siis ajatellaan taas sitä, että mitä niinku yritysten pitää miettiä, niin sehän on se, että miten ne pystyy pärjäämään maailmalla, mitkä on niiden kilpailuvaltit ja mitkä on ne jutut, millä ne siellä maailmalla onnistuu. Niin niiden oikeastaan kannata hirveästi miettiä sitä, että mikä tämä meidän Suomi-kuva on. Koska se ei ainakaan estä niinku tällä hetkellä millään tavalla tekevästä bisnestä missään. Sitten jos meidän kuva, maakuva olisi jotenkin sellainen, että se estäisi yrityksiä toimimasta maailmalla, niin sitten tietysti pitäisi kiinnittää siihen huomiota. Mutta tällä hetkellä päinvastoin Suomen kuva on kuitenkin kaikista huomattavasti erittäin positiivinen. Niin se on ihme, että kaikki sanotaan rakastavat Suomea. Se on ehkä meissä suomalaisissa on sellainen piirre, sen huomaa itsessäänkin, kun on ulkomailla ja joku suunnilleen, että oi, millaista siellä Suomessa on, että voi siellä varmaan kaunista, ja sitten että no niin, siellä on syksy ja aika ankeita kyllä tällä hetkellä, että niin kuin ihana kun täällä on sentään lämmin, ja jos lähtee sitä niin itse ja itsekin kiinni siitä, että sitä niin kuin, on yllättävän kriittinen, mutta mä luulen, että se kuuluu meidän suomalaisten niin kuin piirteeseen. Ei me kauheasti niin kuin kehuta Suomea, niin kuin, että kyllä Suomi muuten on pirun hyvä paikka. Et tiesittekö te, että Suomi on maailman toiseksi paras paikka elää tai jotain? Kuinka moni oikeastaan käyttää näitä sanoja, kun juttelee ulkomaalaisten kaverien tai kollegojen kanssa? Tämä on ihan mielenkiintoista. Niin sitten käyttää, kun joku alkaa kritisoida. Joo, niin mutta vasta siinä vaiheessa. Mä täyttäis sinulle maailman parhaat markkinoijat tulevat Suomessa. Mitä? Siihen. Mulla tuli tässä entisenä TV-alan ihmisenä 4,5 vuotta testisijoittajan yksi kesä Yleen mieleen, että on Risto Astikainen, joka on ollut toisinaan mukana näissä kokouksissa, on hyvä tekemään ohjelmia ja Hesarilla esimerkiksi, että Aamulehdet, ketä täällä nyt onkaan lehtikonsernista, niin olisi kapasiteettia poimia Suomesta sellaisia paikkoja, missä on aktiviteettia. Mulla on tuttava kurssikaveri Kalevi Lystimäki, joka on kehittänyt aivan ainutlaatuisen lasiuunisintöön. Tämä molyttein elektronit suoraan lasimassaan. Ei mitään viekkipuhalusta, ei säteilyvastuksia, ei mitään. Taideteollisuus korkeakoulussa on tällainen. Ja jostain kumman syystä, mulla vielä pari vuotta vanhempi kaveri on nostanut Ähtärissä näiden veneenvalmistajien rinnalla pystyy niin paljon aktiviteettia, että he joutuu juoksemaan jatkuvasti konsultoimassa. Jos tällaisia, voisi sanoa, voimapisteitä käsiteltäisiin lehdistössä, niin Suomi-kuva tuli suomalaisille selväksi. Siitä niitä on jumalaton määrä eri paikoissa. Ja niistä ei koskaan näe mitään sellaista hyvää sarjaa. On kyllä sarja TV:ssä, että oli tämä yhtiö, oli sidostesukka ja kone ja muut, mutta ei ole siis näitä uusia pisteitä. Ja se voisi olla niin, että Finpro voisi käynnistää tämän tavalla tai toisella. Ja kyllä tämänkin voisista puhutaan paljon. Tässä on sosiaalinen media, onko se trendi vai joko se on megatrendi? Ja kyllä mä näen, että mä vähän luokittelen nuo megatrendit pikkasen niin kuin eri tavalla, että tämä on tietenkin tätä, että kuka vetää luokitukset mihinkin. Mutta kyllä mä näen, että se trendi on ja hyvin voimakkaasti tulee vaikuttamaan tulevaisuudessa, mutta sielläkään mun mielestä ei voi ottaa mitään itsestäänselvyyksiä, että mä näen, että jos lähdetään miettimään tulevaisuutta, ja tätä mä ehkä haastaisin niin kuin toimittajien tekemään myös, että lähdetään miettimään sellaisia erilaisia vaihtoehtoja siellä, että yksi on tietenkin se, että sosiaalinen media on niin kuin joka paikassa ja kaikki käyttää ja yritykset toimii sosiaalisen median avulla, mutta toinen näkökulma on se, että mitä jos sosiaalinen media katoaa, voiko se kadota? Pitäisikö se kadota? Hankkinut itse tiedot. Tällä hetkellä ihmiset ei ole yhtään mitään, jos niitä some häviää. He tuntevat itsensä orvoksi. Jalat on peikattu poikki. On sitä hyötyäkin. Sanon ihan henkilökohtaisesti. Joo, on siitä hyötyä, mutta tämäkin on niinku yksi mielenkiintoinen juttu, että jos mä en ole tämmöinen tuomiopäivän pasuna kuitenkaan, mutta siis jos miettii tämmöisiä suuria uhkia, että mitä jos niin kun meillä tapahtuu hirveän niin kun romahdus jossain infrastruktuurissa, esimerkiksi netti ei toimi ollenkaan, niin miten se vaikuttaa ja mitkä asiat voi johtaa siihen, miten me ollaan varauduttu siihen. Mä itse hyvin paljon käynyt puhumassa just yrityksissä ja sitten mä nostan tänne, että mitäs, olisiko teidän mielestä mahdollista, että netti kaatuisi ja sitten kaikki, joo. No, olette sitten varautunut siihen, sen jälkeen tulee sellaisia hymiä. Ja niin kuin, kuitenkin, että nämä on ihan tämmöisiä niin kuin todellisia niin kuin uhkia. Tai jos mietitään, niin kuin siis Pacerissa oli nyt tämä hakkerointihaaste. Oli, mutta mitä ei sitten tapahtunutkaan, että piti Pacerin kaatua. Mutta mitä jos
joku identiteettivaakaudet kasvaa niin paljon, tai mitä jos tulee joku ihan supervirus tuonne, että mitä kaikkea niin vaikuttaa. Ja todetaan, että kännykkä tosiaan aiheuttaa syöpää. Kyllä, joo, mun mielestä on. Ja tämäkin on muuten semmoisia juttuja, mitä yrityksessä helposti pistetään tabuiksi. Kun mä menin Nokialle duuniin, niin mulle sanottiin, että se ei ollut toi, ei ollut se, mutta sanottiin, kollega sanoi, että meillä on kaksi tabua täällä, että A ja B. Mä en sano, kun niistä sopuu, vaan kirjoittanut NDot. Mä kirjoitin sisäistä blogiin, niin mä oon niin semmoinen piikkilihassa ihminen, että mä haluan heti kirjoittaa näistä tabuista, että niin miten tämä. Ja mun mielestä niin kuin siinä vaiheessa, jos tunnustetaan yhteiskunnassa joku tabu, niin siis näitäkin pitää nostaa, koska me niin kuin on sitä olemassa olevaa juttuja, joista ei puhuta, mutta jotka on, jotka voi jossain vaiheessa näyttää. Miten sun blogi käy, mitä esimiehet sanoivat? Mä et ole enää yhdessä. Kuten huomaat, en ole. Ei siis yllättävän vapaasti mä sain, mutta mä kuulin, että toiset ihmiset, jotka kirjoitti vastaavista, niin ne sai sitten vähän niin kuin kommenttia, mutta mulle ehkä oli sitten avoimempi esimies tässä suhteessa. Että mä pistän kyllä ihan kaiken sit sinne, mitä löytyy hyvässä ja pahassa. Mutta kun mä näen, että futuristin tehtävä on kuitenkin niin kuin tuottaa sitä, että esimerkiksi heikkoihin signaaleihin liittyen, niin juttu on se, että ne on olemassa olevaa asiaa. Et ne on siinä mielessä niin kun jo tätä päivää ja tulevaisuutta. Et ne ei ole mitään tämmöisiä ajatuksia, että tulevaisuudessa että meillä on huvipuistot kuussa tai muuta. Mutta jos mä näen niin kun tässä päivässä jotain tietynlaisia heikkoja signaaleja, niin ne on jo jotain, jota tapahtuu. Ja ne voi olla tulevaisuudessa olla tosi isoja juttuja. Mä näen, että kaikki innovaatiot, mitä meillä on nyt, ne on ollut semmoisia pieniä asioita, että me tiedetään se innovaatio-omaksumisen käyrä, niin ne heikot signaalit löytyy sieltä niin kuin alusta, sieltä innovaatio-omaksumisen käyrältä. Kaikista ei tule mitään, siis niin kuin, mutta joistain voi tulla. Pystytkö sä luettelemaan tai haluatko jotakin heikkoja, että mitä niin kuin nyt olisi? Nyt kun mä saisin, nyt on heitetty meidän Trendwikin esille, että se on se meidän työkalu, mitä me käyttää. Siellä on nyt se, monta siellä on kymmeniä, parikymmentä tuhatta, joo. Mutta siis nyt kun mä olin Singaporessa esimerkiksi, niin mä tein hyvin paljon semmoista arkipäivää. Joo, tai itse asiassa mulla on varmaan kanssa netti tässä, mä voisin näyttää. Me sinne signaalisivulle, joo, pistetään vielä tosiaan pistäisi. Mutta esimerkiksi niin Singaporesta otin kuvia hyvin paljon tämmöistä uusista asioista. Mä kuulen siellä koko ajan kameran kanssa ja hyvin paljon otan tämmöistä visuaalista matskua. Mä voisin oikeastaan näyttää kodinkoneita, mitä Suomessa ei esimerkiksi näe. Eli siellä oli tämmöinen kodinkone, joka oli hevonen. Siis tämmöinen niin ratsastussatula. Ja sitten siinä pystyy. Nämä on tämmöisiä niin hyvin erityylisiä. Mutta sitten se niin toisen, että se ei välttämättä innovaatiot, vaan se on myös se, että mitä siellä löytyy, mitä Suomessa ei löydy. Eli siellä myytiin kodinkoneliikkeessä fakseja, joka oli mun mielestä aika yllättävää, kun se on kuitenkin niin identifioitunut aika semmoisiksi edistöiseksi. Joo, mä painoin täältä, että se, katsotaan kun se... Tämä on siis tämä meidän työkalu, tämä Trendwik, ja tämä on itse asiassa semmoinen työkalu, mitä yrityksen kanssa idea lähti aamukahvilla. Mutta tämä periaatteessa toimii niinkin helposti, että tässä on nyt mun peissarin sivu, mutta siellä oli innovaatiojournalismi, oli tuolta taas. Mä voisin vaikka ottaa tästä näin täältä tämmöisen napukan painaa. Itse asiassa tää ei ole hyvä sivu. Eli tää on semmonen, että tällä tavalla mä niinku lähetän näitä signaaleja tonne meidän tietokantaan. Eli jos käytännössä mä luen jotain mielenkiintoista vaikka suomenkielistä artikkeliä, mä menen siihen sivulle ja painan Trendwikin näppäintä ja sit mä voin ottaa tuolta kuvia myös kaapata. Mä en tiedä, miten se tuosta peissarista ottaa, mutta kyllä se sieltä niin jotain kuvia sitten käyn poistamassa tuonne. Ja sitten mä lähetän tuosta noin. Se sitten menee sinne tietokantaan tuo yhteen. Otsikko yhteensopimaton selain. No niin, se on. No, tää oli joka tapauksessa tämmönen. Niin kuin. Ja sitten se sieltä löytyy nyt. Tuolla on signaalit, mutta
päivityksiä näin nopeasti. Täältä Ilmarin on näin pitkällä meidän tästä toimistosta, joka on pari. Joo, katsotaan, siellä se on. Siellä se on. Ja totta, mutta katsotaan, mitä mä sieltä löysin esimerkiksi. Oliko tämä ihan tyypillinen keissi, että näitä ei selitellä millään tapaa? On, joo. Tai sinne voi täkätä ja pistää metadataa siihen. Jos haluaa selityksiä lyhyistä tai pitkistä tai jättää ilman vaan, että tämmöinen löytyy. Äkkiseltään tulee mieleen, että se ei ihan välttämättä vielä kaikille aukea, jos se on pelkkä tuommoinen. Ei, joo. Ja tärkeintä on esimerkiksi, kun meillä on kuitenkin niin kuin englanti on se kieli, millä me toimitaan. Eli nyt jos mä suomalaisesta mediasta löydän jonkun mielenkiintoisen uutisen, eli mä kirjoitan siitä englanniksi sitten briefin. Mutta sitten tietenkin jos... Katsotaan sitten tuolta. Tavallistahan näissä on sitten ne, jotka analysoivat näitä signaaleja. Niin täältä tulee joku asia, tulee vaikkapa nyt Kaliforniasta, sitten se nousee esiin Tokiosta. Sitten just kaksi huomataan, että sama asia tulee vaikkapa Shanghaista. Tästähän se voima alkaa syntyä, että ei niistä selityksistä eikä tulkinnoista, vaan siitä, että samantyyppinen asia on herättänyt näin eri paikoissa ihmisten, jollakin tavalla havahduttanut, että hei, tässä on joku juttu. Ja siitä alkaa syntyä sitten se, vaan tehdään sitä synteesiä, että tässä voikin olla jotain, täällä voi olla jotain merkitystä. Voiko tuolla hakea siis jollakin hakukoneella samantyyppiset asiat, ettei tarvitse voi. Voi, ja siis tuossa vielä, jossa ruotilla, siis jokaisen signaalin ihan alaosassa sanotaan, että samankaltaisia signaaleja kuin tämä on esimerkiksi nämä, eli se koko ajan itsekin yrittää löytää niitä niin kuin yhteyksiä. Mutta että sen kyllä voi sanoa, että mikään kone ei kykene innovatiivisesti linkkaamaan näitä juttuja yhteen. Että kyllä silti vaatii sen ihmisen, joka keksii sen uuden jutun, että kone on kuitenkin aika tyhmä, että se nyt vaan niin kuin sanoja vertaamalla yrittää sanoa, että hei, nämä saattaisi olla samaan asiaan. Eli siis se, tuossa, se ei ole helpottaa. Siinä on tägejä, mutta onko siellä minkälaista tuommoista niin kuin text-miningia? Tai on, sen on. Siellä on myös text-mining. Se pystyy myös visuaalisesti semmoisen kartan avulla kattoon, ja siellä on erinäisiä. Dashboardiksi. Mutta tässä on nyt yksi esimerkki tuolta, mitä kun olin Singaporesta, ja siellä nyt sitten rahallisesti lapset ovat fiksumpia sitten, että ei tuhlaa ja osaa ehkä sijoitella jo sinne muuhun. Ja maksaa sun eläkkeet. Ja antaa vanhemmille kaikki ruokaa. Niin, juuri näin. Eli siis tämä on mun mielestä siinä mielessä, tämä on tämmöisiä arkipäivän havaintoja. Ja siellä on niinku ihan tämmöisiä teknologiainnovaatioita ja nyt tässä mitä täällä oli sitten. Tämä oli tämmöinen, mitä mä en olekaan Suomessa nähnyt, että tämmöinen käyttöliittymä, joka oli vauva. Ja tuommoinen oli elektroniikkakaupassa. Se oli aika aarehaitta se elektroniikkakaupassa. Oli, joo, se on kaikkein mielenkiintoista. Joo, tuonne varmaan tökätään sisälle sitten. Mitä se tekee? No, mä en tiedä itse asiassa. Mä muuta täytyisi ottaa selvä, mutta se on Interactive Babya. Ja semmoista. Se on varmaan reagoi siihen, miten sitä heilutetaan ja silitetään. Ja... Tai syötä sitä muutaman päivän. Ja sitten täällä on ihan niin kuin sekin, että mitä Suomessa tuntuu, että täällä on toisaalta niin kuin, jo, että vähän kaikki tietää, eli Suomessa nyt on esimerkiksi tämä karppinen leipä, joka on tämmöinen uutuus. Mutta sitten tämä on meidän vähän periaatteet on se, että mitä me nähdään sitten niin kuin maailmalla. Että alkaako tulla nyt vähän joka puolella tämmöistä niin kuin erilaista karppistuotetta ja muuta. Karppaus on kova juttu, mutta ei se kaikkialla ole kova juttu kuitenkaan. Että... Afrikassa ei ole. Ei, mutta kuule, toikin on tollainen, esimerkiksi tietyllä tavalla se riippuu tietysti mitä kohtaa. Että jos sä katsot siellä näitä nälkään näkeviä, niin silloin ei, mutta nämä valtavat kasvukeskukset Afrikassa, niin siis ne on hirveän innovatiivisia paikkoja. Just tuossa, kun me noita Afrikka-ilmiöitä tehtiin, niin sieltä nousi esiin todella mielenkiintoisia juttuja. Ja nyt niin kuin, ei välttämättä elintarvikkeista, mutta esimerkiksi niin kuin mobiilimarkkinoita, kun katsoo, niin kun ei siellä ole koskaan vedetty puhelinlinjoja, niin ne on meitä, voisi melkein kärjistää, että ne on meitä melkein edellä. Että siellä vaikka mitä sovelluksia, siis mobile banking on siellä paljon, niin kuin niin mä nyt puhun taas kasvukeskuksista, että joku Nigeria ja muut tämmöiset maat, niin siellä ihan oikeasti niin on kehitetty aika pitkälle näitä asioita, että
että he ehkä jopa skippaa niin kuin ne virheet tai ne kaikki kehitysvaiheet, mitä me on täällä käyty läpi. Et siinä mielessä kyllä löytyy. Mm. Tässä oli tämmöinen singaporelainen, siellä on hirveästi kauppakeskuksia, niin yksi kauppakeskus, missä meni joki siellä keskellä ja siellä kävi ihmiset soutelemassa. Luontoelämys. Luontoelämys, joo, tosiaan. Se on parhaimmillaan sitä oikeastaan arjen havainnointia ja ulkomailla kun menee, niin siellähän tietenkin löytyy hyvin paljon kaikkea uusia asioita, mutta tietenkin, tai sitten kun katsoo omaa arkea, niin siinä sen tietää sen ympäristön, mikä on, ja siellä näkee ne muutokset. Et esimerkiksi mun faija, joka on nyt 7-5, niin hän on Facebookissa, niin kun liittyi sinne. Ja se johtaakin siihen, että mä ennakoin tai olen sitä mieltä, että tulevaisuudessa niin kuin feissari on semmoisten vanhojen kantojen. Koska eihän nuoret halua olla siellä, missä niiden isoisät on kaverit. Lähtää bilekuvia, että se vanha. Nuoret, jotka olivat vanhoja kantoja. Niin. Tuossa koko toi sä mainitsit nämä seniorit, niin se on myös sellainen tosi nyt hirveästi noussut esille seniorien palvelut ja muut. Ja myös siinä tehdään se virhe, että jotenkin kun niitä ennakoidaan, niin mietitään nyt niin kuin niitä nykyseniorita, niitä niin kuin, sukkaakutovia mummoja, jotka joutuu keinuvuodissa. Ei olekaan mitään vikaa, mutta että oikein... Mutta jotenkin ajatellaan helppoja käyttöliittymiä ja isoja, siis niin kuin, et sen pitää olla tätä, mutta että jos, varsinkin jos mietitään tulevaisuuden senioripalveluita, niin täytyy miettiä niin kuin laskuvarjohyppyä ja niin kuin sellaista, niin kuin, mun mielestä nyt täytyy niin kuin suunnitella niille, jotka nyt on 40 tai 50, nehän on hyvin pian niitä senioreita, miksi ne haluaisi muuttaa, miksi ne yhtäkkiä siitä sitten... Herra jestasmies, mitä sä puhut? Niin, no kyllä minä olen se, minäkin olen ihan kohta seniori. Siis, tämä on näitä elämän realiteetteja, että niin sitä vaan on otettava peili kauniseen käteen, kun suunnitellaan niitä senioripalveluita, että mitä minä haluan, että en minä halua istua kiikkustuolissa, vaan minä haluan kaikki mun iPadit ja laitteet ja vehkeet.